Tervehdys runoihmiset! Nämä amatöörvideot laajentavat kirjan asioita luku luvulta. Tällä kertaa aiheena on runoihmiset. Näillä videoilla ei puhuta kirjan asioista, vaan sellaista, mikä ei kirjaan mahtunut, eli bonusasioita. Kirja kertoo eri asioita, eli jos niitä haluatte lukea ja niihin tutustua, tilatkaa kirja. Viime kerralla tarjosin teille tehtäväksi runoa aisteista, oman pään näkökulmasta. Tässä muutamia asioita aisteista. Silmät ovat pyörivät tutkat, jotka tallentavat kuvia ja muistoja. Majakan valot, jotka toimivat kahteen suuntaan. Niiden kautta voit kohdistaa sisäisen valosi läheisen kasvoille ja nostaa hehkun toisen ihmisen silmiin. Silmät eivät osaa valehdella. Korvat, antennit suodattavat melusaasteista tärkeät äänet. Rakkaan puheen, kauniin musiikin, runot, totuuden. Hajuaisti on muistojen tallentaja ja herättäjä, aivan liian vähän runoilussa käytetty. Hajuaisti tuo mieleen lapsuuden mansikat, ensimmäisestä tilistä ostetun shampoon tuoksun, poikaystävän tupakan, meren, raadon. Maku, elämä, siis runo, on makea, hapan, karvas, suolainen. Makuaisti tuo mieleen lapsuuden mummolan lihapullat, Italian pizzat ja sen ihanan Bordeauxn viinin, johon ei olisi ollut varaa. Tuntoaisti tallentaa hyväilyt, lyönnit. Iho on peitto ja suoja. Näkyy kasvoista. Iho kertoo iän. Mutta tämän kerran aiheena on runoihmiset. Millaisia he ovat, missä heitä tapaa, miten heidät tunnistaa. No, runoihmisiä on kaiken ikäisiä, kokoisia, näköisiä ja kaikista ammateista. Pukeutumisesta ja ulkonäöstä ei voi mitään päätellä. Joku on opiskellut runoutta pitkällekin, toinen taas on aivan luonnonlahjakkuus. Runoihmisiä liikkuu kaikkialla. Toiset kirjoittavat salaa, kätkevät taitonsa, joka on suuri vahinko. Juuri sitä vasten amatöör on kirjoitettu, että runon harrastajat uskaltaisivat tulla kaapeistaan ja antaisivat runon kaikkien käyttöön ja iloksi laittaisivat runolapsensa maailmaa parantamaan. Tärkeimmät runoihmisten tunnusmerkit löytyvät ajatusmaailmasta. Runoihmisillä on lapsuuden ajan aistit tallella tai he käyttävät niitä enemmän kuin keskivertoaikuiset. Runoihmiset rakastavat sanoilla ja lauseilla leikkimistä, niiden muokkaamista, niiden vivahteiden tutkimista. Tämä sanojen puiminen saattaa kuulua runoihmisen puheestakin. Se saattaa olla hiukan erilaista kuin tämmöinen keskiverto asiallinen puhe. Koska runoihmisillä on tarve puhua asioista omalla kielellään. Runoihmiset etsivät totuutta. Heille ei riitä yksi ainoa totuus, vaan he yrittävät löytää sanojen ja lauseiden takaa erilaisia merkityksiä. Runoihmiset luovat itse kieleen ja runoihinsa merkityksiä, ja tämä on erittäin tärkeää runojen valmistamisen kannalta.
Runoihmisillä luovuus pyrkii ulos runomuodossa. Joillakin muilla se tulee musiikkina, maalauksena, tanssina, kenellä mitenkin. Runoihmisille tunteet ovat tärkeä työväline. He menevät mielellään toisten ihmisten ihon alle ja kokevat heidän tunteitaan tai kuvittelevat kokevansa. Auttavat ihmisiä käsittelemään tunteitaan. Miten moni runo on tuonut lohtua toisille ihmisille. Runoissa lainataan tunteita myös esineille ja elottomille kohteille, vaikka pilvelle tai vaikka ryhävalalle, joka on juuri syönyt mahansa täyteen muoviroskaa, luulen sitä planktoniksi. Runoilijat, niin kuin muutkin taiteilijat, ottavat mielellään vastaan vinkkejä yleisöltä. Usein yleisön itse sitä tietämättä. Jos sinulla on tapana puhua ja kailottaa bussissa kännykkään, älä ihmettele, jos jossakin runossa sinun lausettasi on lainattu. Muuten runoilijathan varastavat vihjeitä, vinkkejä, tekstejä ihmisten puheista, mutta toisen kirjoittamaa tekstiä kunnioitetaan. Sitä ei varasteta eikä sitä lainata muuta kuin lupakysymällä tai jos tämä ei ole mahdollista, merkitsemällä kirjoituksen lähde, eli kuka sen on kirjoittanut. On yleinen käsitys ainakin ollut, että runoilijat tarvitsevat punaviiniä, eli sitä hienoa bordeauxlaista tai halvempaakin päästäkseen vauhtiin kirjoittamisessa ja saadakseen inspiraatiota. Mutta runon tekijät saattaa olla pienessä syntymähuprakkeessa koko ajan. Ja varsinkin runoillessaan ei siihen punaviiniä tarvita, sillä runo ja oivaltaminen humalluttaa ja villiinnyttää. Olen pyytänyt yleisökysymyksiä. Sainkin yhden sellaisen. Tästä on hyvä alkaa, sillä tämä on helppo. Kiitos vaan kysyjälle. Miten runo tehdään? No, runohan tehdään niin, että valitaan aihe, kirjoitetaan siitä kaikki, mitä mieleen juolahtaa ja vielä yli sen. Katsellaan asiaa ja tunnustellaan sitä eri näkökulmista. Hyvä runon alku voisi olla 5 A4-arkkia. Sen jälkeen aletaan muokkaamaan. Muokkaus on runouden A ja O ja Ö. Ensin yhdistellään sitä 5 arkista kaikki samantyyppiset asiat lähekkäin. Siinä huomataankin jo paljon toistoa, jota voi karsia ja semmoisia samantyyppisiä, samanlaisia ilmaisuja, jotka kylmästi jätetään pois tai sitten kirjoitetaan ihan eri tavalla. Ei jankuteta samaa liikaa. Sitten poistetaan sellaisia tilkesanoja ja, että, mutta, joten, kuten, tämä, tuo. Mutta kuin sanaa saa käyttää? Johonkin aikaan sekin oli kiellettyä, mutta runoissa vertauksien käyttäminen on tärkeää ja siihen kuuluu kuin sana. Ja sen käyttämiseen on taas annettu lupa. Runoa kirjoitettaessa, sitten kun se on jonkinlaisessa kuosissa, niin sitä pitää lukea ääneen. Itselle, kännykkään, videolle tai sitten jollekin, joka kuuntelee. Silloin siitä karsiutuu myös paljon turhaa pois ja sitten se pikkuhiljaa runo alkaa itse ohjata kirjoittamista. Ei kun antaa viedä vaan. Runon olisi hyvä antaa välillä levätä, ei se yleensä yhdellä istumalla valmiiksi tule. Se tekeytyy takaraivossa ja unen aikana ja ei se runon kanssa kannata kovin kiirettä pitää.
Maltti on valttia runoilussakin. Muokataan ja venytetään ja kutistetaan ja lopullisessa runossa voi olla sitä viidestä A4 5 riviä jäljellä. No ihan totta, jos puhutaan ja tosiasiassa, niin runojen tekeminen on jokaisella erilaista. On yhtä monta tapaa tehdä kuin on runoilijaakin ja kaikki tavat ovat ihan yhtä hyviä, kunhan runo vaan valmistuu. Amatöörin luvussa 18 on otsikkona Tyhjä kaivo ja se käsittelee aikaa, jolloin runoa ei irtoa. Se tulee sitten aikanaan käsittelyyn. Mutta seuraavalla kerralla on aiheena runon kieli, aistien musiikki. Jokaisella kirjoittajalla on oma runokielensä. Ja tehtäväksi suosittelisin kesäillan puhteeksi. Kirjoita runo omalla kielelläsi. Älä mieti yhtään, mitenkä se nyt kirjoittaisi ja miten ihmiset siitä pitäisivät ja mitenkä oppikirjoissa sanotaan. Kirjoita ihan sillä omalla kielelläsi niin hullusti tai hienosti kuin se vaan tulee. Kirjoita savoksi tai suomeksi tai ranskaksi ja anna tulla vaan. Kuulostele, mikä on sinun kielesi tila tällä hetkellä. Ja toivotan sinulle runojen iloa ja sanojen ja kielen iloa. Jos olet kiinnostunut amatöörkirjasta, siitä on kesäkuun Elämäntarina-lehdessä Liisa Envaldin kirjoittama arvostelu. En tiedä vielä mitä siinä sanotaan, mutta Liisa Envald on aikamoinen guru. Kannattaa vilkaista lehdestä, mitä Liisa on amatööristä pitänyt. Ja sinä, jos sinua kiinnostaa amatöörin asiat, tilaa. Sen voi tilata vaikka tästä YouTuben mainossivulta, joka on aivan ensimmäinen video. Sieltä löytyy yhteystiedot. Toivotan sinulle oikein ihania kesäisiä runohetkiä.